Thank you.
Thank you.
Jos joku missasi 20 vuotta sitten, miltä näytti tämän bändin ensimmäinen live-kokoonpano, niin katsotaan nyt. Hyvä juhlaväki! Kitarassa toinen... Toinen perustajan jäsen silloin joskus. Jubilator! Rumuissa ensimmäisen live-kokoonpanon herra Kim Mutilator. Eka demo on paras, eikö se silleen mene? Ota suomi! We'll be right back.
Kiitos.